Me lähdettiin vähän kahtelemaan ruskamaisemia ja meinattiin, että jos täällä on ehkä yksi tai kaksi autoa olisi, mutta täällä in the middle of the nowhere, niin täällä on semmonen 10 autoa parkissa. Kyllä täällä on näköjään väkeä. Katsotaan, jos löytyisi vaikka sieniä samalla. Meillä on pussi silleen mukana, että jos olisi munkki, ei kun sieni. Täälläkin on puukaatoja. Onkohan nää niitä viime kesäsiä? Tää tumetsä. Tämä heti luonnonsuojelualue. Se on häärä. On täällä kukaan nättiä. Just tässä hekumoin ajatuksella, että olisi kiva ajaa fillarilla täällä. En oo siis ajanut pyörällä metikössä siis aikoihin. Niin jahka, tässä nyt isäntäkin saa uuden fillari alle, niin nimenomaan maastopyörän, niin sitten päästäis menemään. Ajaa vähän maastolenkkiäkin. Täällä nyt ei hirveästi roskaa ole, kun me ollaan täällä kuusimetikössä. Mutta kiva silti pyöriskellä. Lauri löyti kauhean kasa. En tiedä mikä kauhea kasa siellä ne on. Mulla ei enää syömäkelpoisia kannalla tuolla, joka on aika vanhoja, mutta vähän kulahtaneen näköisiä ne on. Kulahtaneen näköisiä, mutta tuollainen. Keko. No kyllä täällä ainakin sieniä on, mutta nää on semmosia oransseja. Meidän pitää mennä jollekin sienitunnistuskurssille. Uskaltais kerätä. Itse asiassa mä oon miettinyt sitä jo monta vuotta, että olisi hyvä mennä. Vähän jalostaa tätä marttailua vielä eteenpäin. Mitä näkyy? Siinä on joku pikku päästäinen. Menikö sinne kaveri? Pikku hiiri tai joku semmonen. Meni jo piiloon kun aikoja sitten. Onko täällä pöpelikköä? Täällä on märkä. Onhan täällä ihan nättiä. Elikkä mikäs tää paikka nyt oli, Saarni? Saanivuori on tuossa vieressä. Saanivuori, eli Saanivuoren vierellä ollaan niemen kärjessä pyöriskelemässä. Tämä on nimeltään Ankeriasjärvi. Kuulitte varmaan, Ankeriasjärvi. Jotenkin on taas semmoinen olo, että voi jättää, kun tekee mieli mennä töihin huomenna. Eikö mieli vaan lähteä pihalle huomiseksi? Ei se nyt auta. No,
Hyvä, että päästiin tänne. Me varmaan hiippaillaan tästä seuraavaksi kotiinpäin. Veikkaisin. Sen takia häipyy ääni kuuluu, mutta ketään ei näy. Luonnon ihmeitä, kuulkaas. Ei se isäntä, vaan siis tämä luonto ympärillä. No, ehkä mä lähden paikallistaa sitä ukkoa. Sitähän se meni. Onko se täällä puolella risteys? On. Mistään? Se varmaan itse asiassa ottaa mua tuolla. Täällä on kuulemma hyvä kohta. Olisiko se jossain täällä? Aha. Täällä on puskaa. Ei shrubbery! Sori vaan kaikki hämähäkit, nyt menee teidän verkot. Täällä oli hyvä paikka. Käydään täälläkin hämmästelemässä. Oo, oh, tää on kiva. Tää on vielä kivempi kuin se äsken. Mm. Oh my god, oh my god, oh my god. Nyt löytyi sieniä. Olisikohan niitä lisää tässä? Näillä kahdella nyt ei vielä kuuhun mennä. No ei mennä kahdella kuuhun, mutta olisikohan niitä enemmän. Tai käydä vähän kyttäämisen. Kyllä toi on varmaan kuule ihan käypäinen peli vielä tuo paatti, mä luulen. Veikka, että tässä on paikka toiselle paatille. Niin, no joo. Totta. Totta. Valtava sienisaalis. Voi kun löytäis jonkun semmosen kunnon kohan, mistä löytyis paljon. Täällä on niin paljon lehtiä, että täältä löydä kyllä kantarelliin kantarellia aina. Eilen nyt satu sitten ihan päälle kävellä. Sitten me töpsähdettiin tänne järven päähän. Tähän ei kuulu niin pahasti toi metäli. No, semmonen oli meidän ulkoilureissu. Kokonaiset 3 sientä, joista yksi oli sellainen diettiversio. Mutta tota, eipä siinä. En mä tiedä, oliko tässä videossa mitään järkeä, mutta toivottavasti tykkäsit. Ja tota, me kuulkaa sitten, nähdään seuraavalla videolla. Moikka!